Boom.fi ja Krista Siegfrieds. Sä oot julkaissut keskiviikkona singun Be Real. Mistä se kertoo? Be Real on semmonen tanssibiisi, oikein semmonen klubibängeri, joka kannustaa ihmisiä olla oma itsensä tanssilattialla ja muutenkin. Se, että niinku on rohkeeta ja seksikästä olla oma itsensä. Ei tarvi esittää mitään muuta. Oot vaan oma itsesi. Voiks huonokin tanssija olla siis seksikäs? Todellakin voi. Siis on aina kyse siitä niinku meiningistä, jos sä teet jotain täysillä. Sit se näkyy, jos sä teet se täysillä, jos sä tykkäät siitä, jos sä rakastat sitä, niin sit se niinku näkyy, että sä tykkäät tästä, sun karisma vaan loistaa ja sit se on seksikästä. Mitä mieltä sä oot tästä trendistä, kun nyt tuntuu, että naisartistit julkaisee itsestään paljon tällaisia au-naturellia, luomunaamakuvia. Mitä mieltä sä oot siitä? No niin kuin mä sanoin, se on tosi hyvä, koska me tarvitaan semmosia esikuvia, koska kaikki tietää sen, että koko tää homma on lähtenyt aivan käsistä, että nykyään on niinku botoksit ja silikonit ja kaiken maailman filterit ja me muokataan kuvia ja näin, että me ollaan niinku ei-naturellin näköisiä. Et sen takia on hyvä, että nyt on tullut semmoinen vastareaktio, että jengi haluaa niinku näyttää se, että mä näytän tältä ja tää on ok, mä oon kaunis ilman meikkiä myöskin. Mut se mikä mua niinku vähän ärsyttää on se, että sit kun joku ottaa kuvan ja sille hashtag no filter tai all natural, mut sitten se nainen kuitenkin on, sillä on ne feikki ripset ja värjätty kulmakarvat, niin sit mun mielestä se on vasta paha, koska sit se antaa niinku väärän kuvan siltä, että johon nyt mä oon mukamas ilman kaikkea meikkiä ja filttereitä, mutta silti mä oon värjännyt kulmakarvat ja niin kuin nämä ripset, kelpaaks mä sit oikeesti? Ja sä niin kuin, joko sä käytät meikkiä ja oot ylpeä siitä, tai sit sä oot ilman sitä kokonaan ja oot niin kuin ylpeä siitä. Että musta on, niin kuin, ei tommonen niin kuin semifeikki juttu voi tehdä. Jos Krista Siegfrieds olisi Instagram-filteri, joo, niin mitä se tekisi kuvalle? Oh my god! Siis joo. Ainakin se filtteri pitää olla semmoinen, joka antaa vähän valoa. koska se pitää olla semmoinen niinku positiivinen filtteri. Se ei semmoinen niinku synkkä. Se pitää olla semmoinen niinku, pitää olla vähän valoa ja ehkä siinä voisi olla vähän glitteriä. semmoinen filtteri, mistä tulee hyvää mieli. No mitä sä teet seuraavaksi? Missä sua voi kuulla tai nähdä? No nyt lauantaina Possessa voi nähdä, kun me vedetään Be Realia aika kertaa livenä. Ja sitten tietysti keikoilla. Näin, ja nyt mä tein paljon keikkoja nyt loppuvuoden ja mä tein promoja ja näin, niin tsekkaa mun keikkakalenteria, tervetuloa keikoille. Ja kiitos haastattelusta. Kiitos paljon.